Mitäs sä täällä teet? Menee tää yksi aamu nyt bemariin laittaessa. Ilmastointi tässä ei oo nyt edes kulannu. Eli tosiaan painetta siinä järjestelmässä ei ollut ollenkaan, kun mä tosta kokeilin. Vein eilen huollon puolelle, tekivät sen huollossa sen typpitestin ja totesivat, että toi lauhduttimelta menevä putki tonne tulipelille asti, että se vuotais siellä. Tilattiin osa ja mä vaihan sen osan itse. Kun se putki on vaihdettu, niin mä vien sen huollon puolelle, niin tekee sitten ilmastoinnin huollon sinne. Tossa mulla olisi nyt uusi osa ja se pitäisi vaihtaa tonne. Tosta lähtee. Menee tuolta alta, tuolta takaata, tonne päätyy. Mun pitää purkaa tuosta edestä pois, että mä pääsen sinne käsiksi. Katsotaan sitten yhdessä, että mitä avoimesti me pystytään se sinne vaihtaa. Tällainen lämpöpelti oli tuossa lasinpesunesteen täyttöputkeen edessä. Se kun menee tuolta rengaskotelon kautta, niin se on kerrannut aika hyvin paskaa tonne. Se on sitten muhinut tuolla ja sitten se putki on siitä, voiko sanoa, syöpynyt. Katsotaanko se putki on tuosta käsissä, että näkee vähän paremmin, että mistä kohti se sitten on. Mut toi on niinku ihan hiekan ja kuran peitossa tuolla. Riittää, että ottaa ton raitisilmansuodatin kotelo pois ja sitten ton pellin tosta päältä. Paisarin siirtää, se oli parilla pultilla kiinni. Täyttöputki, se on nyt viety tonne sisälle. Pari liitintä, sit jo aika hyvin saaton tosta esille. Menee tosta takaata, tuolta. Sit kiinnittyy tonne, sen mä irrotin jo tuolta. Sit mä otan sen vaan pois ja isken uuden sinne tilalle. Eli tosiaan tuolta pyörän kotelon kautta tulee tätä hiekkaa ja sit se on suoraan ton putken päällä. Tuolta se putki nyt näyttää siitä kohti, että en itse ainakaan tainnut aluksi kattoo. Että olisi niinku itse selvittänyt, että se tosta vuotaa. Jos jollakulla on, niin kannattaa tsekkaa ja katsoa ja jollain tavalla vaikka peittää se kolo sieltä pyöräkotelon puolelta. Tosta se on vuotanut kaikki kamat pihalle. Kurata putsattu sieltä ja tosiaan uusi putki nyt laitettu tuohon paikalle ja se menee tuolta ja sitten tonne kiinni. Ei ole mikään kauhean vaikea homma tehdä. Sitten vaan kaikki hilppeet paikalleen ja huollon puolelle ilmastointihuoltoon. Tänään todennäköisesti pitäisi tulla huolto-osaat, mä tilasin kaikki suodattimet. Taakse tilasin ne narinahelat, ne mä sinne vaihan vielä. Tosiaan, jos joku on kiinnostunut autosta, niin mä ajattelin, että 12 tonnin pintaa näin alustavasti sitä myydä. 175 000 ajettu ja siinä olisi jollekin sitten hyvä paketti, jos haluaisi oman maun mukaan lähteä tekemään ja kaikilla mukavuuksilla. Niin ja rahoitus tarvittaessa järjestyy myös. Et jos on yhtään kiinnostusta, niin viesti vaan tulemaan, niin katsotaan kuviot kohdillaan. Sitten mä menen Previksen kimppuun. Mä tulin tosiaan tänne vähän 5 jälkeen ja kello on nyt vähän vaille 7. Mä ajattelin, että mä teen nyt sitten Breviksen kanssa vielä jotain. Ja sitten kun huolto aukeaa, niin vie huollon puolelle tuon bemari. Sen vertaihin tekee, että mä laitoin noin lokarit kiinni ja umpiot vähän niinku paikalleen. Saa katsottua vähän sitä muotoa, miten se istuu noiden umpioiden kanssa. Sen enempää mä en nyt aamulla tee. Mä lähden viemään tätä bemaria tonne huoltoon ja sen jälkeen on sitten työhommat. Mut mitä mä oon tässä aika monta kertaa sanonut, niin pikkuhiljaa se siitä edistyy. Mikä iso tonni? Se on kiinni, ei päästäkään torni huipulla. Miksi? Se on kiinni, tultiin liian myöhään. Tultiin Hämeenlinnassa pyörähtää. Tää Laulangon näköalatornin luona on tämmönen iso aukeama. Täältä näkee kyllä tosi hyvin tosiaan maisemat. Kannattaa käydä, jos ei ole käynyt kattoa. Nyt ei päästä tonne tornin huipulle, kun oli kiinni. Tultiin tälle iltasilla. Mutta tässä on tämmönen mesta. Sitten tultiin samalla pyörähtää täällä Hämeenlinnan edustalla. Käydään jossain leikkipuistossa, niin Benkku saa vähän aikaa leikkiä. Oi. Ei haittaa. Mun kengä. Ai kengät. Tossa. Ei oo sattunut. Ei sattunut. Hei. Hyvä. Mä voin tippua tästä. No. Tästä on toi roska. Roska, joo. Mä heitän sen. Mä oon iso mies.
Sitten mulla olisikin sunnuntai puuhaa tämän Bemarin kanssa. Ilmasuodattimen vaihto, raitisilmasuodattimen vaihto, takaylämmät tukivarret ja sitten narina helat sinne taakse. Öljytyylisuodattimen mä vaihan sitten tossa vähän myöhemmin. Mun pitää vielä homma öljyt. Noita mä lähden tonne autoon vaihtamaan. Tuosta nyt on ilmansuodatikotelo otettu ylös ja käännetty ympäri ja noin avattu tuolta ja tosiaan tuosta vaan sitten kansi irti. Siellä itse suodatin. Nyt on tosiaan toi ylätukivarsi vaihdettu tohon ja tänne alle toi narina hela. Niin toiselle puolelle sit sama homma. Nyt on tosiaan E91 saanut uutta osaa ja öljyt pitää vielä hommaa ja öljytyylisuodatin vaihtaa ja sit se on aika hyvällä mallillaan. Mutta ei tässä muuta nytten, niin palataan. Reviksen kanssa nyt edennyt sen vertaa, että mä oon niinku etupuskurista ottanut teipit pois. Sitten takapuskurista on ottanut teipit. Äsken mä laitoin ne paikkakittaukset tälle puolelle kaareen. Ja täällä edessä mä oon merkannut noi paikat, mihin pitäisi vielä laittaa. Sen mä teen seuraavaksi. Puskurin kulmapalat. Mä vedin maaliin tuolta sisäpuolelta. Sen jälkeen mä kiinnitän ne puskuriin ja kittaan ne sinne kiinni. Sitten sen jälkeen mä laitan puskurit paikolleen ja lähden hakemaan niitä kulmapaloja kohilleen, että ne tulee samassa linjassa ton kaaren kanssa. Mutta ne nyt kuivuu tuossa yö yli ja pääsee sitten varmaan joskus jossain vaiheessa tekee sitä. Mutta sen vertaan nyt Breviksen kanssa mä oon tehnyt. Voisin nyt Nextiin näyttää niitä kuvia siitä chaserista, kun mä sain silloin viime viikolla vähän enempi kuvia, niin mä näytän nyt teille niitä. Tuossa aikaisemmin mä näytin niitä huutokauppakuvia ja sitten Instagramin puolella mulla oli se yksi kuva, mutta mä voisin tosiaan nyt näyttää ja kertoa vähän, että minkälaista laittoa siinä autossa valmiiksi. Vielähän mulla ei ole siis tietoa, että milloin tämä auto on Suomessa. Varmaan siinä 3 kuukauden päästä. Siitä tulee sitten tarkemmin infoa jossain vaiheessa siitä, kun se kuljetus on saatu järjestettyä. Mutta käydään nämä kuvat tästä aikalaisille järjestyksessä. Mä tässä nyt vähän näytän, että täällä on niinku kulmista otettu kuvia. Tää on aika lailla niinku valmiiksi laitettu. Totta kai mä tuun jotain muutoksia tekemään, mutta en mitään isompia ainakaan näillä näkymillä tällä hetkellä. Vaan sais vaan auton alle ja fiilistä. Ja sitten jotain semmosia pieniä muokkauksia omamaan mukaan. Tähänhän on siis korisarja vaihdettu ja tää on kokonaan ylimaalattu tuolla tumman harmaalla. Eli vanteena tässä tosiaan Working Emotion T7R ja 18 tuumaset. Tarkempia speksejä niistä mulle ei oo. Tossa on vähän takaata kuvaa. Tos myöhemmin tulee vastaan ne lähikuvat, niin sit tuolla puskurikulmissa on semmosia pieniä jälkiä. Saa nähdä sitten, että minkälainen se on paikan päällä. Tossakin auto on niinku märkä, kun on satanut, niin on tosi vaikea sanoa, että minkä näköinen se maalipinta on. Sitten siinä on tosiaan HKS:n säädettävä alustasarja, ja tosta nyt näkyy edestä kuvaa. Et tosiaan takaa näyttää tältä. Sivuprofiili näyttää mun mielestä tosi hyvältä. Korkeus on sopiva. Mun mielestä ei ole mitenkään överin matala, vaan just tämmönen, mitä tässä pitääkin olla. Tosta näkee vähän sisältä. Siellä on vaihdettu rattia, löytyy defin mittarit tuolta. Soitin siitä uupuu, sinne mä tuun sitten jonkun laittamaan. Ja tosiaan manuaalisväppi tää on, elikkä täällä on vähän näyttää keskeneräiseltä. Tuun tekemään sitten tän sisältä kondikseen. Se on ihan mukavaa, että on vähän laittoa sit myös itsellenikin. 144 000 ajettu ja tosiaan kun ennen on ollut automaattinen mittaristo on sitten sama mitä siellä aikaisemmin on ollut. Sitä ei ole vaihdettu. Mä nyt vähän skippaan nää tällaiset yksittäiset lähikuvat mitä on, mut tosta näkee nyt etupenkiä pojelaudan aika lailla. Ja tosiaan nuo etujakkarat mulla on aikomus vaihtaa siihen, laittaa kuppipenkit tilalle. Sitten tosiaan kun semmoset sopivat löytyy ja rahaa löytyy siihen, olisi tarkoitus ne sinne päivittää. Tuossa nyt takapenkit näkyy, eli näyttää suht hyvältä toi sisusta. Muistaakseni oli B-gradeillä sisältä, eli aika hyvä. Tuolta nyt näkee vähän alustan puolta, eli siellä on todennäköisesti kusko vakaajatankoa vaihdettu toiselta puolelta. Ja tosiaan takaata alustan puoli. Näyttää tosi hyvän kuntoiselta toi pohja. Sitten tosiaan titaaniputkisto on laitettu. Se näyttää melko suoralta tuolta takapöntöltä asti tonne eteen.
Ja tosiaan siinä auktion siitissä oli sitten, eli siinä huutokauppakäännöksessä oli mainintaa, että siellä on toi Ogura Racingin kytkinpaketti ja sitten lukkoperää, mikä on ihan hyvänä plussana ja toivotaan, että on sitten kondiksessa. Siinä tosiaan vanteet näkyy ja tuolta puskurin kulmasta nyt näkee noita pieniä jälkiä, että mitä siellä on. Eli kun katsoo ton lokarin ja puskurin liitoksen, niin siitä sitten näkee. Mua ei nyt varsinaisesti haittaa millään tavalla. Mut katsoo sitten tosiaan, että laittaako jonkinnäköisellä paikkakynällä sitten noi kohat. Että pienethän jäljet noi on. Mut eipä siinä oikeastaan muuta. Nyt näki vähän laajemmin tän auton kokonaisuudessaan. Vähän joka nurkasta, että minkälainen yksilö on kyseessä. Ja nyt ei auto muuta kuin sitten odottaa. Ja sitten tosiaan, kun auto saapuu tänne, niin tekee siitä sitten laajemman esittelyn. Mutta tämmönen kiesi sieltä tosiaan tulee. Mutta tää video oli aika lailla nyt pulkassa. Mä kiitän, että katsoitte tämänkin videon. Ja tosiaan me palataan ensi kerralla. Katsotaan, että minkälaista settiä sitten on luvassa. Mutta ei mulla oikein ole muuta. Se on moikka tältä erää.